se, että ukrainalaiset sanoo, että no niin, meidän niin kuin omaisuutta on tuhottu, rahat takaisin, niin sitten suomalainen virkamies on sillä lailla, että selvä, hoidetaan homma. Ja niin kuin toimenpiteet lähtee rullaamaan. Ja tästähän on ollut jonkunnäköistä spekulointia, että tässä ei olisi mitään sen ihmeellisempää takana kuin se, että meillä on niin hyvät systeemit tässä hommassa, että siksi me oltaisiin tässä keulilla. Musta kiinnostavaa on ne kiinteistöt. Mä Konelan auton Lauttasaaren kiinteistö oli yksi niistä, ja sitten tämä kulttuuri, entinen Neuvostoliiton kulttuuri- ja tiedekeskus Nuunasjoen kadulla Helsingin keskustassa, jota mä oon joskus yrittänyt vahingossa niin kun ajatuksissani ollut ajamassa sieltä takapihalle ja havainnut, kuinka se on niin kun olisi tullut isompankin vakoilukeskuksen takapihalle, ei todellakaan mitään asiaa sinne, se on merkittävä logistinen keskus siellä takapihalla, että se ei näyttänyt ihan pelkkää kulttuuripyörittämiseltä niin kun ainakaan siltä osin. Mutta yhtä lailla hämmentynyt, ja sitten samaan aikaan tietysti on ihan herää kysymys siitä, että musta oli ihan ok, että noudatetaan kansainvälistä oikeutta, et cetera, mutta aina se herää sitten kysymys, että mitä muuta meille tulee kuin noottia tästä jatkossa, että kyllähän itänaapurilla on ikävä tapa tehdä muutakin. En sano sitä, että tästä tekemättä, mutta meidän pitää vaan varautua nyt sitten ehkä muuhunkin vastaiskuun. Mitä on, mihin pitää varautua? Lyhyt sivuhuomautus, että mä oon ollut Venäjän kulttuuri- ja tiedekeskuksessa kulttuuri- ja tiedetilaisuuksissa useita kertoja, vain tietona, että siellä on järjestetty niitäkin. Että mä en ole aivan vakuuttunut tästä narratiivista, jonka mukaan kaikki, missä on sana Venäjä, liittyy vakoiluun ja sotaan. Mikä olisi parempaa peitetoimintaa kuin kulttuuri- ja tiedetapahtumat, jos no on voi herranen aika. Herätkää nyt, hyvät ihmiset. Siis suurvallat ovat tehneet ikään kuin sen varjossa kovin paljon tällaista pehmeitä vaikuttamistyötä kautta vuosikymmenten. Pehmeä vaikuttamistyö on eri asia kuin vakoilu. Tunnustakaamme se. Joo, mutta jos me on Helsingin keskustassa suurkiinteistö, jossa on niin kuin ihan mieletön logistiikkakeskus, jossa niin kuin tehdään vähän ehkä muutakin kuin tutkitaan, että mitä itänaapurin takana Karjalan murteita puhutaan, niin siinä on ehkä muistakin toiminnasta kyse. Mutta se on hyvin hoidettua fasadia päällä, kyllä varmaan näkyy. Niin, jäämme odottamaan todistusaineistoa näille väitteille. Joo, kyllä sitä löytyy varmasti, ei epäilepättä.